Hei, joku jäädä! Vähän tapuja noin. Ali. Hei Niko! Edu puolelle huutuu. Hei, lasten! Hyvä Lauri! Nosta vaan, siellä on 5-6 äijää se! Nopeammin Lauri, pallopeli nyt! Oletko saanut 5 ajan yli? Haluan sanoa me Anna vähän laitaan, niin 5 ajan jäänyt tänne. Joo. Sen verran lankasta vettä. Mä just suunnittelin, mä seuraavan kerran torppaisin. Väärä heitti. Ei oo totta! Se oli taas kato jalka ylhäällä. Onko se penkki? Joo. Miksi? Se on joka pelissä ollut nyt. Viimeinen 4 matsia mitä on. Heitä. Se on viimeinen Se ei 4. kerran opi. Ei se niinku... Viimeinen 4 matsia joka pelissä. 1 vähintään. Joo. Pulli. Ota. Mikko! Ota vaan vielä Mikkon! viivan saakka. Ota. Ja nyt pelattaaks tänne pulli? Ja Jussi on. Noin. Noi pitää saada kiinni. Keskellä oppia! Vastusta ei yhtään odottanut. Ai. Komea banaani.